Joutenvesi on luonnonsuojelualue Koloveden ja Linnansaaren kansallispuistojen välissä. Maisemallisesti repaleisen vesistön saaret ovat lähestulkoon kokonaan asumattomia ja tilapäinen yöpyminen on sallittua alueella. Tästä syystä Joutenvesi on täydellinen retkikohde erämaan rauhaa rakastavalle melojalle. Joutenvedellä on myös hyvät mahdollisuudet nähdä uhanalainen saimaannorppa. Tämä reissu on samalla meidän uuden kanootin Clipper Tripperin neitsyt-matka. Tervetuloa mukaan Veetin ja minun nelipäiväiselle melontaseikkailulle. Ota vaan senpä. Veetin kanssa vähän pelättiin tätä keliä, kun ajettiin tänne näin, niin tosiaan oli luvattu semmoista 9 metriä, jopa 10 metriä sekunnissa tuulta. Me oltiin varauduttu siihen, että jäädään tuohon camping-alueelle ensimmäiseksi yöksi teltalla ja että lähdettäisiin vasta huomenna aamuna melomaan. Niin onneksi ei tarvinnut tehdä niin, koska päästiin heti retkituntumaan ja fiiliksiin. Ja mä voin Veeti tästä luovia meidät tonne ranchoon. Varoittele kivistä, jos näet sellaisia. No. Mä menen tästä näin. Hyvä. Näin. Noniin, tultiin pitää pientä taukoa. Otetaan vähän jotain pientä snäkkiä ja ollaan tultu 6 kilometriä, aikamoista tahtia. Ollaan jopa 7 kilsaa tunnissa paahdittu Veetin kanssa. Täytyy kyllä sanoa, että kanootti on kyllä aika kovaa tuullut tossa, niin tuntuu ihan supervakaalta. Mutta sen verran me huomattiin, että meillä on itse asiassa vähän etupainoinen toi. Kun ollaan myötätuulessa paahdittu menemään, niin me ehkä siirretään tosta yksi kassi tonne vähän taaemmaksi, niin saadaan tonne taakse. Vähän lastattiin hassusti noin. Pikkasen vilakka keliä tuuli, mutta onneksi tiedetään, että tää vaan on niinku paranemaan päin tästä, niin alkaa fiilis kohenee. Onpas nätin näköistä. Ei oo paljon mökkejä. Eikö se oo hienon näköistä? Nyt menee Veeti tosi hyvin. 6 kilsaa tunnissa vastatuulee, aika kova. Sinne oikealle mennään sinne. Joo. Nyt on vähän tällaista sokkeloista, tosi hienon näköistä. Pistähän kamera päälle. Suoraan eteenpäin vaan. 9 kilsaa Veeti ollaan tullut. Siellä on pesä jossain, niin se suojelee sitä pesää. Se on ihan normaali. Tolleen ne tekee aina keväällä. Ei se tee mitään. Sieltä saattaa vähän kakkaa lentää niskaan, mutta se ei ole vaarallista. Se on tuolla se meidän leiripaikka tuolla edessä. Tästä kun melotaan 50 metriä tonne, niin käännetään oikealle. Siellä on meidän leiripaikka. Aika hienon näköinen paikka. Mennään Veetin kanssa, laitetaan kanootti rantaan ja teltta pystyyn. Ja
lämmintä vaatetta päällä, ainakin meikäläisillä on vähän vilu tässä. Veitin sanoi, että silloin on ollut ihan lämmin, mutta mennään tonne Veiti tonne Lahden pohjukkaan, nyt tulee vähän sivuaaltoa, niin valppaana, niin tonne just hyvä laittaa kanoottia. No joo, tää vois mennä näkyy. Mä pääsen täältä kanssa. Noin, hyvä. Sitten voit vetää, mutta älä raavi kiviä pitkin. Hyvä Veeti. Nyt oli erittäin hyvää melontaa, todella hyvää melontaa. Me mentiin ihan sika hyvin. Oli välillä vaikeeta, oli vähän tuulta, mutta sä oot oppinut meloa. Hyvä, tosi hyvä. Laitetaan kanootti pikkasen silleen kiinni ja sitten ettei se lähde karkuun ja lähdetään katsoa ensivaikutelmat tästä paikasta, että mihin laitetaan telkkaa. Luulen, että meillä on kaksi vaihtoehtoa, että joko me jäädään tähän niin kuin niemenkärkeen tai sitten tonne. Toi näyttää itse asiassa vielä hienommalta, mutta käydään vähän katsoa tästä. Mikä meininki? Hyvä. Onks lämmin? On. Lämmin on ihan. Oh. Ihan lämmin. Mitäs me seuraavaksi tehdään? Teltta. Teltta. Joo. Aikamoista keliä pidellyt tähän iltaan. Mentiin tuossa pari tuntia sitten tuonne rantaan, oli tarkoitus siinä kokkailla ja syödä ja oli kauhean sadekuuro niskaa ja sitten mentiinkin teltalle ja siellä laitettiin tarppi pystyyn ja oltiin siinä, pidettiin sadetta hetki ja sitten yhtäkkiä taivas kirkastui ja tuli jäätävät tuulenpuuskat ja meinas tarppi lähteä tosta lentoon. Ja oli vähän silleen rankka päivä muutenkin, herättiin aikaisin aamulla, ajettiin tänne ja oli vähän se vaakalaudalla ylipäätään, että lähdetäänkö tänään edes melomaan, mutta kyllä nyt voi sanoa niin jälkiviisaana, että onneksi lähdettiin, että ollaan nyt täällä jo retkellä, mutta kyllä tää silleen todenteolla alkaa vasta huomenna aurinkoinen päivä ja ei pitäisi tuulla ja tälleen, niin ollut sen verran rankkaa tässä, että ei nyt ole hirveästi kuvattu ja muutenkin, niin nyt mennään tästä Veetin kanssa telttaan ja lepäilemään ja huomenna uusi päivä ja hieno päivä tulossa todennäköisesti. Niin. Pakko täältä teltasta vielä sanoa, että ollaan tässä Veetin kanssa, niin aika hieno auringon lasku suoraan meidän edessä tuolla, eikö se ole? Oh. Aika makeasti tuli nukuttua. Oli vähän univelkaakin, niin sai sitä kyllä hyvin paikattua. Heräsin tosta äsken ja ennen heräämistä mä huomasin tai kuulin, otin korvatulloa pois korvasta, niin kauhean pulputus kuului tuolla aika lähellä tässä. Varmaan en tiedä, onko ne sitten teeriä vai mitä ne oli, mutta pulputus kävi ja sitten tosiaan kun mä viime heräsin, niin ei ollut enää sitten, tai ei kulunut enää, että en päässyt näkemään. Mutta tämähän on tää Joutavesi tunnettu Saimaannorpista, niin kuin koko Saimaa, mutta erityisesti käsittääkseni just täällä on niin kuin paljon niitä Saimaannorppia. Oispa kiva nähdä Veetin kanssa, sen takia meillä on molemmilla kiikarit tuossa messissä, että voidaan kanootista käsin niitä tarkkailla. Ja tämähän on silleen, lähestulkoon koko alue luonnonsuojelualuetta, mutta kuitenkin semmoisella erikoissäännöllä, että saa telttailla. Tää on silleen tosi kiva paikka. Ja niin tässä on tälläkin saarella, Kuusisaarella oli kyltti tossa, että talvelle ei saa rantautua, se joutuu siitä Saimaannorpan pesinnästä. Ja voisin hyvin kuvitella, että näilläkin kallioilla, missä nyt seistään, niin saattaisi olla just niitä pesimäpaikkoja tässä ja kesälläkin.
Tossakin vieressä varmaan tuossa kalliolla niin on pötkötellyt saimaannorppa monta kertaa. Oispa kiva nähdä. Kiva nähdä saimaannorppa silleen kunnolla. Mä taidan kantaa keittiö tähän rantaa. Eilen ei päästy tässä rannassa kokkaamaan, niin nyt mä taidan tehdä sen ja keitellä aamukahvit ihan rauhassa. Ai. Mullahan on tässä niinku työn alla ensi kevääksi sellainen projekti, että mä olisin lähdössä Kanadaan. Meillä on todennäköisesti tuonne Ontarioon suuntaan ja olen tutustunut pari ihmiseen Instagramin välityksellä ja toi netti ylipäätään niin on kyllä hieno keksintö siinä mielessä, että pystyy verkostoitumaan lajitovereiden kanssa ympäri maapalloa, mutta joka tapauksessa mä oon siitä haaveillut ja sitten se on nyt tässä vähän selvityksessä. Niin se, että miksi mä niin lähden sinne, niin on tietenkin silleen itsestään selvää, että kun melontahan on sieltä Kanadasta tai sieltä Pohjois-Amerikasta lähtöisin, niin haluan kerran elämässä käydä katsomassa sitä hommaa ja niin paljon nähnyt niin kuvia ja videoita sieltä seudulta, että haluan sinne mennä, mutta sitten toinen syy tai oikeastaan ehkä vielä tärkeämpi syy saattaa olla se, että tää onkin, että kun tää Suomi, hän on ihan poikkeuksellisen hieno melontamaa tälleen niin kuin Euroopan mittakaavassa, varsinkin nyt kun katsoo ihan karttaa, missä nytkin ollaan, niin tämähän on siis aivan upeata ja uskomatonta niin kuin maisemaa meloon. Niin mä haluan, että siitä Kanadan reissusta jää sellainen päällimmäinen fiilis, että, niin kuin, että vähän silleen, että nyt se on nähty, että käytetään tämä jäljellä oleva elämä sitten tähän Suomen koluamiseen, koska tää on niin hieno, niin mä luulen, että siitä sitten parhaimmassa tapauksessa saattaisi tulla semmoinen fiilis, että alkaa, totta kai mä arvostan ja koko ajan mä kehun näitä paikkoja, missä mä melon, mutta ehkä sitten kun käy kaukana, niin alkaa sitten vielä enemmän jollain tavalla arvostaa niitä asioita, mitkä on lähellä itseä. Onpa hyvä. Lämmin. Kukas se sieltä tulee? Päivää jo. Tuulitonta päivää ja sadetonta päivää. Huomenta. Huomenta. Nukuitte hyvin? Joo. Vähän erilainen keli kuin eilen. Ei tuule. Tai ei voi vielä. Ei juurikaan tuule. Kohta tulee tähän meidän keittiöön toi aurinkokin. Se tulee tuolta. Vähän tuulee, jos vittu tuulta. Joo, mutta aika vähän. Joo. Mutta ei oo niin paha tuuli tuo eilen. Joo. Mä oon syönyt aamupala. Haluatko sä, että mä teen sulle Mitä? kananmunia ja pekonia? Mä laitan meille lounaat valmiiksi. Tulee fish curry, eli kalakarri.
kerroin, että mä aamulla heräsin siihen sellaiseen, tai en mä herännyt siihen, mutta kuuluu aamulla sellaista mielestäni teeren pulputusta, niin kattokaa sitä, kun on tuossa kivellä on jätöksiä, niin te, jotka jätöksistä jotain tiedätte, niin onko se teeren tai jonkun sellaisen kanalinnun? Kakkendaali, voitte jättää kommenttiin. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vaihto. Tai vaikka jotenkin tähän parkkiin. Tässä ei tule yhtään. Kyllä tuo ruoka tekee hyvää tehtävänsä. Taas poveria meloa. Melo on loppumatka. Mä Veetille jo puhuinkin siitä, tai kysyin siltä, että kiinnostaisiko sitä joskus tehdä semmonen ihan tosi pitkä melontaretki. Esimerkiksi Suomen halki tai joku. Mä haaveilen. Mulla on nyt vähän sellaisia kaiken maailman haaveita ja suunnitelmia. Suurin osa niistä on aika alustavia. Niin voitais Veetinkin kanssa tehdä joku semmonen tosi pitkä. Jos ei nyt ihan Suomen halki, niin esimerkiksi Nurmeksesta Helsinkiin vai mitä Veeti? Se olisi sit reilu kuukauden reissu. Ei se kyllä itse asiassa ihan niin pitkä olisi. Seiska. Ja vaihto. Saavutaan Laiskan kantaan. Ja mä oon merkannut tähän meille leiripaikan, mutta nämä on aina nämä merkinnät vähän sellaisia, että mä en muista yhtään mistä mä oon tämänkin saanut päähäni. Mutta käydään nyt kattoo, että mä oon merkannut, että hyvä leiripaikka. Jostain saanut siis kuulla, mutta joo, pistetään tähän kuvan päälle tarkka karttalinkkikin sit tietysti tai johonkin tänne videolle, niin voitte seurailla näitä meikäläisten näitä reissuja, niin saatte vinkkejä. Olisiko tää potentiaalinen yöpaikka? Siinä on ainakin hieno, tietysti tommonen chillauspaikka, nuotiopaikka. Aika komea paikka. Komeat näköalat täältä, eikö se ole? Hirven papanoita. Täällä on hirvi. Missä? Siinä on papanoita. Kylläpä tää on rankkaa. Kamojen kantaminen. Tässä on aikamoinen mäki meillä kannettavana ja huomenna sitten kamat alas, mutta ei se mitään. Me ollaan kovas kondiksessa Veetin kanssa, niin jaksetaan kyllä, ei ole siitä kiinni vai mitä? Ei tää niinku lämmintä oo, mutta Kylmätä. on tää vähän viileätä. Onks vaite? On tää silleen vähän kameran kanssa hankalaa. Kuka pakotti ottaa kameran mukaan kulmaan?
Se on vähän tämmönen vaikea tää ranta, mutta kyllä se siitä. Ja sopaa saatuu nyt. Vauhtaan GoPro. Tulet vetä vai? Kyllä sä voit tulla tässä. Kyllä täytyy sanoa, että oli virkistävää. Oli kiva käydä. Tuli ihan erilainen fiilis. Raikkaampi olo. Laitetaan vaatteet päälle ja aletaan varmaan tässä ehkä jotain ruokaa tekee. Onks Veetillä nälkä jo? On niin, ois vähän tylmä olla. Siis Onks kylmä? on. Joo. Pysyyköhän tää purkissa? Aika hyvin. Onks sulla sen mukisin? Lähti kyllä puolet hiiliä pois. Ihan sikahienosti melottu. Niin no. Tosi hyvin. Miltä sus tuntui itse melominen? Ihan. Tuntuuko hyvältä? On, mä topittamattu, niin on se hyvä. Mut siis kuitenkin vedettiin 10-11 kilsaa ja aika lailla ilman ongelmia. Musta sun tuntuu, että sä oot kehittynyt tosi paljon melomisessa. Tuntuuko susta itsestä siltä? Joo. Etteikö se mennyt aika hyvin? Musta se meni tosi hienosti. Ja sitten sä oot semmonen sä oot myöskin sellainen meloja, että sä et valita yhtään tai ylipäätään kun sä teet jotain, niin sä et kauheasti valita, sä vaan teet. Jos on niinku tehtävä melo 10 kilsaa, niin sit sä vaan niinku melot. Tosta, no. Tai jotain muuta, sä et kauheasti valittele. Niin. Mut sit taas toisaalta sun pitää, se on vähän silleen huonokin juttu välillä, että jos on joku asia huonosti, niin sulla on vähän semmoinen tapa, että sä et välttämättä kerro siitä. Sun pitää, jos on jotain pitää korjata, niin sit muista sanoa aina. Kyllä tää on yksi parhaita hetkiä aina retkellä, kun tiedätkö, silleen, kun ei tarvii enää tehdä silleen. No, ruoka pitää tehdä, mutta se nyt ei ole iso juttu. Et voi vaan istuskella. Niin, et ei tee mitään. Ei tarvi syyhkiä, että kantaa kamaa hikisenä. Tänne tuo alas suosta ja ylös ja alas. Pakko sanoa kameralle, että me unohdettiin paprikat ja kesäkurpitset jääkaappiin. Eli nyt tuli vähän tällainen niinku proteiinirikas sapuska. Tässä on sipulia, hallonjuustoa, sit laitetaan soritsamakkaraa ja valmis riisiä. Piti olla vielä paprikaa ja kesäkurpitsaa. Sieltä tulee jostain joutseni. Ei oo joutseni. Eikö oo? Ei joutseni pitää tommoista antaa. Kyllä ne pitää. Ei oo anto joutseni. Sehän ei oo anto joutseni. Joo. Puolet on niinku tässä. Niin, yllättävän paljon yleis pöydälle ruokaa. Tässä niitä on niitä. Minä niitä oli tää? Tässä ei ole mitään turhia vihanneksia. Mitä hyvä juttu. Sentit tati tossa, me odottiin tänään 10 tilsaa, me tarvitaan energiaa. Se on ihan totta kyllä Mut ei se päivässä ole. Huomenna tarvitaan enemmän on energiaa. vähän, tietsä, vähän kuin tapaskoa. Tätä ei voi liikaa laittaa. Mä en halua. Tai siis tää on vahvempaa kuin tapaskoa. No mä sit Mutta huomenna me mennään 12. Huomenna 12 kilsaa. Huomenna me tarvitaan enemmän proteiinia tosta. Huomenna pidempi matta. Ilman tautoineen, niin se on. Täällä on lettuveeti. Joo. Tuuhan ottaa. Jälleen. Nyt ei näytä tyhmältä, kun mulla on nää oiteslasit. Noin, varovasti. Noin. Siitä. Killoa. Noniin, kello alkaa olettaa sen verran, että meikäläiset menee tästä pikkuhiljaa nukkumaan puuhiin. Kello on 10 yli 10 ja
mennään tuonne telttaan lepäilemään ja sitten nukkumaan. Ja oli tosi kiva päivä. Vähän reilu 10 kilsaa melottiin ja sitten lähdettiin aika myöhään liikkeelle. Just puhuttiin Veetin kanssa, että varsinkin sitten ylihuomenna viimeisenä päivänä ne pitäisi päästä kyllä vähän aikaisemmin liikkeelle. Että tälleen, mutta joo, ei tässä muuta. Me mennään Koisiin. Laitoin muuten riistakameran tonne. Tuolla oli nimittäin niitä teeren jätöksiä, niin kuin oli edelliselläkin paikalla, niin laitoin siihen kohtaan, missä on niitä jätöksiä, niin että jos sinne tulisi taas pulputtajat huomenna aamuna, mutta katsellaan. Nähdään aamulla taas. Moikka! Huomenta vaan. Samalla kun tuossa kahvit keittyy, mä laitan ton valmiiksi. Niin tsekataan toi riistakamera, onko sinne jäänyt mitään. Pikkasen pilvinen aamu, mutta kuitenkin säätiedotukset lupaa sellaista täyttää aurinkoa joka tapauksessa. Että tää varmaan tästä pikkuhiljaa päivä aukenee ja lämpenee. Nyt on silleen vähän koleakin keli. Melkein tekisi mieli hakea tosta vielä kevyt untsikka päälle, mutta kyllä tää tästä. Katsotaan kameraa. Joo, ei oo. Joo, kyllä nää aamut on aina meikäläisen suosikki jotenkin vuorokauden aika. Käki kukkuu ja kahvia kädessä. Ja niin kuin kotonakin mä herään viikonloppuisin paljon aikaisemmin kuin kaikki muut, niin me saa sitten rauhassa touhuta silleen pari tuntia ennen kuin tulevat häsläämään ja häiritsemään meikäläisen touhuja. Niin muutama sana tosta meidän uudesta kanootista. Se on ensinnäkin haettu tuolta Bearet Waterista Sipoosta, mikä on meikäläisen valinta aina, kun mä jotain kanoottimelontatarvikkeita tarvii. Siellä mun mielestä näytti olevan ihan jäätävä määrä tällä hetkellä noita meloja, vaihtoehtoja, tai noita puumeloja, mikä on meikäläisen aina heikko kohta. Mun mielestä ne on kauniita esineitä ja mun tekisi mieli vaan ostaa niitä lisää koko ajan, mutta eihän siinä ole tietenkään mitään järkeä, kuka tekee niin kuin 15 melalla yhtään mitään, mutta kuitenkin sieltä haettiin uusi kanootti tuossa muutama viikko sitten ja kiitoksia vaan sinne Bearet Waterille ja Harrille erityisesti, joka meikäläistä aina siellä palvelee. Ja kyseessä on tämmönen Clipperin Tripper 17,6 jalkainen kaksikko kanootti. Se on aika sellainen suora kölilinjainen, sulavalinjainen kanootti, mikä on siitä erikoinen, että siinä on tämmöiset traktorin kuppipenkit, eikä sellaisia perinteisiä, niin kuin esimerkiksi verkkopunottuja puupenkkejä, vaan tämmöiset kuppipenkit. Siinä nimenomaan istutaan, että siinä ei pysty polviltaan meloa, mikä on monelle kokeneelle melojalle tuttu tekniikka. Niin, siinä istutaan siinä penkissä ja sitten erikoisuutena on se, että tuetaan jalat tai kroppa tuetaan niin siihen kanoottiin. Oikeastaan voi sanoa 5 eri pisteestä, eli takapuolesta ja sitten polvet niin tuetaan sinne kanootin laitoihin ja sitten siinä on jalkatuki sekä niin etu- että takamelojalla. Niin, siitä saa aika paljon voimaa siihen vetämiseen verrattuna. Sitä ei voi millään tavalla verrata tavalliseen niin kanootin penkkiin siinä mielessä, että siinä saa vähän vastaavanlaisen tuennan siihen kanoottiin kuin mitä saa polvimelonnasta. Et jos olet näitä polvimelontaa testannut ja tiedät, että miten se vakauttaa sitä menoa verrattuna istumiseen, niin tossa on vähän niin kuin siihen polvimelontaan verrattavissa oleva niin kuin vakaa fiilis, koska se painopiste on aika alhaalla ja sit saat tosiaan hyvin tuettua itsesi. Nää ei ole mitenkään silleen Suomessa, näitä ei kauheasti näe, mutta sitten esimerkiksi just 2 kanoottivalmistajaa, niin Venona ja Clipper oikeastaan on sitä mieltä, että toi on just se paras kanoottipenkki, että se valmistaa noita etupäässä just noita penkkejä. Homma lähti ihan siis kilpailemisesta, kun tämmöisiä maratonkisoja järjestetään Melonnassa
Ne alkoi joskus käsittääkseni toisen maailmansodan jälkeen ja sitten 70-80-luvulla se oli oikeastaan semmoinen ihan hittilaji. Että sitä niinku kai tuolla Jenkeissä etupäässä harrastettiin, että melottiin pitkää matkaa ja kovaa ja sitten kuka on ensimmäisenä maalissa voittaa, niin alettiin sitten kehittää sitä puolta noissa kanooteissa ja keksittiin sitten käsittääkseni noin kuppipenkit ja samoihin aikoihin joskus 70-luvun alussa itse asiassa keksittiin taivuttaa. Se oli semmoinen heppu kuin Gene Jensen, joka ilmestyi jonnekin melontakisoihin tommosen taivutetun melan kanssa, semmoisen mutkamelan kanssa ja sitten jengi nauraskeli silleen, että mitä sä niinku duunaat, että tää on ihan dorkaa. Mutta sitten se kuitenkin hyytyi sitten jossain vaiheessa, että sitten osoittautuikin, että se olikin aika hyvä keksintö, että käytännössä just se melaku, jos on suora mela, niin se tuolla veron takaosassa, niin se ei ole enää silleen optimaalisessa kulmassa, että se alkaa olemaan tämmöisessä asennossa se mela, niin se ei enää työnnä sitä vettä samalla tavalla taaksepäin. Mutta sitten kun mela on mutkamela, niin se on tavallaan oikeassa asennossa siellä vedessä koko ajan. Eli se niin kuin loppuun asti työntää sitä vettä taaksepäin. Et se on ihan silleen järkeenkäypääkin, kun ajattelee. Mutta joo, toi lähti tavallaan siitä kisaamisesta, maratonkisoista, mutta sitten nykyäänkin ihmiset tykkää tehdä pitkiä retkiä. Toi kanootti, toi Clipper Tripper on semmoinen, milloin on tehty niin käsittääkseni vielä toistaiseksi voimassa, tai on voimassa maailmanennätys maailman pisimmästä yhtäjaksoisesta melontaretkestä. Se oli muistaakseni Montrealista Beleniin vai Beliniin, Brasiliaan, mutta kuitenkin mä linkkaan siitä vaikka story vielä tuonne videon kuvauskenttään. Laitan tuosta kanootista itse asiassa tietoa tuonne videon kuvauskenttään, jos kiinnostuisit. Mutta toi on nimenomaan semmoinen kanootti, että en mä nyt lähtisi tuolla niinku koskia laskemaan ja tolleen. Että, niinku, että jos tiedät, että se sun juttussa on järvimelonta ja pitkät matkat, niin toi on aika hyvä vaihtoehto semmoiseen. Että mekin ollaan Veetin kanssa, mä oon ihan sun huulet pyöreänä tuossa olla oikeastaan, että miten kovaa me mennään tuolla. Ihan kakkoseksi jäisin niinku yksin Prospektorin kanssa, jos vertaa nyt miten ollaan tuolla painettu menemään ja sitten tosiaan tämmöinen 10 kilsaakin niin menee ihan silleen parissa tunnissa, että ei ole niinku tunnu yhtään missään, mutta joo, pidemmittä puhetta, niin kiitoksia sinne Bearded Waterille ja mä laitan tuosta kanootista lisätietoja tonne. Mä laitan siitä jos melonta kiinnostaa tai melona historiakin, niin mä linkkaan pari juttua noista just kuppipenkkien historiasta ja siitä niinku reisaamisesta näistä maratonkisoista, niin laitan sinne, mä löysin pari hyvää artikkelia liittyen niihin, niin laitetaan nekin tonne. Ja sen vuoksi tää tarvii olla tullut sen. Vähäpäräisesti ei tää tarvitse oo. Jos katsotaan on niin hirveä. Ja poroja. No kuikka. Osaatko sä Veeti matkia kuikkaa? Mä oon ainakin joskus nähnyt. En edes. Kuikka. Oon nähnyt. Ei kun laulaa niinku kuikka. Siis mä oon joskus tehnyt vai? Niin. Ei. Nyt sä et viitti videolle tehdä. Sä oot aika hyvä siinä. Näin se lähti 3. päivä käyntiin hienossa säässä ja mennään tästä hissuksiin 12 kilsaa edessä ja pidetään taukoa jossain välissä ja
Laitan tuon GoPro kiinnikkeen jonnekin niin syvälle kassin pohjalle, että menee tänään käsipelillä tää kuvaaminen, mutta eipä siinä mitään. Niin tosi kivat kelit on niinku sattunut meille, että on ollut aurinkoa paistanut ja ollut tosi mukavaa. Maistetaan Tactical Foodpackin tällaisia kuivattua tällaista Gouda-juustoa. Näitä oli myös Goudan lisäksi niin cheddarin. Aika energiatiheet kamaa. Tässä on 640 kaloria 100 grammassa. Kiitos. Oli vähän tilannetta äsken Veetin kanssa. Meillä oli tommonen vähän tommonen virtaava kivikko kautta heinikko tossa ja sitten tää kiertäminen olisi ollut aika monen homma, niin onneksi päästiin läpi siitä, mutta meikäläinen teki tossa suunnistusvirheenkin nostan käden pystyyn virheen merkiksi. Mikähän me keksitään mulle Veeti rangaistukseksi, niin tuli 2 kilometriä nimittäin ylimääräistä melontaa, mutta joo, hyvin menee. Onks Veeti kiva? Sillä lailla. Tää on mikä penkki tuolla. Mehän mennään siihen. Aika hieno paikka. Voidaan jättää tähän liivit niitä. Musta paita on muuten hyvä, mutta katsopa. Voi tuoda kameraa lähemmäs. Likainen. Hikoilee, niin vähän poistuu suolaa kehosta, niin jää tommosia valkoisia läikkiä. Tää on hyvä. Tuossa sulle paikka, mulle paikka. Tässä on ollut jollekin nuotio ollut. Niin, pienet kynsitulet joku tässä. Ollut niinku tauolla ja tehtiin jotain niinku matkaraa tässä. Joo, kahvit varmaan todennäköisesti keitetty. Tai kahvit. No. Mä sitä. Ihan hyvä. Ja tässä on tänään ja riisiä. Ja sieniä. No mä musta tovi sieniä. Jos jotain kiinnostaa tämä mun ohjaamo tässä kanootissa, niin mä esittelen sen lyhyesti. Ensinnäkin tässähän istutaan niin, että jalat on täällä jalkatuilla. Ja tällä mä navigoin, tai me navigoidaan tällä kertaa Garminin laitteella. Sitten mulla on tässä tällainen fillarin tankolaukku, missä on niin sanotut legieväät ja mitä siellä nyt on, kännykkää ja aurinkorasvaa ja sellaista. Sitten on varamela tossa ja sitten siinä on pullo, missä on elektrolyytti ja ohjeesta tehtyä juomaa. Sitten täällä on normaali vettä. Tässä oli itse asiassa mun GoPro-teline, mutta pakkasin siitä semmoisen kiinnikkeen sen verran hyvin, että sitä ei ole nyt käytettävissä, niin mutta tommonen. Tässä on itse asiassa niin silleen mukava, tosi mukava istua, mutta sit mä oon tottunut tuolla normipenkillä, että sit jos tarvii jotain sälää tuolta käydä kaivelemassa tuolta
vaikka isommasta kassista tuot edestä, niin sitten voi mennä niin polvilleen ja kaikkea tällaista näin. Niin tässä kanootissa se ei oikein onnistu. Eli käytännössä niin kaikki kamppeet, mitä sä tarvitset melontamatkan aikana, niin pitää melkein oikein olla tässä niin käsillä. Että ei tästä niin pompita tonne niin sillä tavalla, tai ei pääse niin polviasentoon tästä kaivelemaan. Tässä olisi aika lyhyt matka. En nyt osaa sanoa, olisiko alle kilometriä ainakin reippaasti. Niin eli ollaan kohta perillä. Ja ollut silleen aika rankka päivä, kun toi lämpötila on tässä koetellut. Tässä on yli 20 astetta lämpöä. Ja sit kun oot koko päivän auringossa kanootissa, niin kyllä se kyllä tietää meloneensa. Jaksaako Veeti vielä? Ihan peilityyni. Aika kohtalaiset maisemat tuolla vasemmalla esimerkiksi. Ja joka paikassa. Aletaan saapua viimeiseen leiripaikkaan ja mä tapani mukaan en muista edes nimeä. Olisiko tää ollut joku... No en sano mitään, kun en muista. Siinähän se näköttää edessä. Ton mä oon merkannut karttaan, niin kai se on pitäisi olla ihan makea kohde. Joo, Kangassaarihan tää oli. Käydään katsoa löytyykö flättispotti meidän teltalle. Se on aina se perinteinen ensimmäinen, ennen kuin otetaan edes liiveen pois, koska sitten jos on joku ongelma, niin voidaan vielä jatkaa matkaa. Mutta siis aivan, jälleen kerran, niin aivan mielettömän hieno paikka. Hiukan tämmöistä rinnettä, mutta tuolla on hienoja veitä. Sitten illalla voidaan tuolla istuskella, kalastella. Mitä? Ei tohon saa. Tähän alkaa saamaan. Mitäs tähän? Tämähän on täydellinen telttapaikka. Niin, ei tätä autona oo. Jäädäänkö tähän? Jäädään. Sammuttaa keitin. Sitten mun salainen ase. Kuivattuu cheddar-jauhoa. Eli tästä tulee käytännössä mac and cheese. Ja sitten mun toinen salainen ase. Pekoni, mikä on valmiiksi kotona kypsennetty uunissa. Ja sitä ei tarvitse täällä retkellä kypsennellä. Eli se veivataan tänne sekaan. Kuva ulkopuolelta näkee, että Veeti istuu tuossa vieressä ja kuola valuu suupielestä. No ei. Se oli vitsi. Ruuan tasajako. Aika hyvä. Oh. Voin sanoa, että voidaan tehdä toisenkin. Tai voidaan jatkossakin tehdä tätä.
Viimeiset aurinkosäteet ei enää kauan. Aurinkopaiste menee kohta tuohon saaren taakse. Sitten tuleekin kylmä aika nopeasti. Ja niin. Illan viimeiset C-vitamiinit tästä. D. D-vitamiini tulee auringosta. C-vitamiinit tulee vedestä. On tää silleen, vaikka tää on kiva, niin on tää rankkaakin. Uni maistuu. Me otettiin 13 tilaa näitä autoja. Se sen takia. Joo. Siis Mitä sä odotat, Veiti, sit kun lähdetään sinne Lappiin, niin mitä sä odotat siltä reissulta? en mä tiedä. Lappi. Ehkä kalaa voisi tulla vähän paremmin. Täältä ei vielä tuu. Ei ole tullut vielä kalaa, mutta tässä on vähän se, niin kuin mä sulle puhuin aikaisemmin, että Pitää mennä vähän syömällä. Niin. ei kun itse on sellainen ainakin, että jos mä oon melonnut koko päivän ja on aurinko paistanut ja tolle, niin mä en vaan jaksa. Mä en oo kalastanut täällä yhtään. Että on siis varmaan tulisi, jos jastaisi lasta. Kiitti sulle, kun oot kattonut videoa näinkin pitkälle, mutta video ei suinkaan pääty tähän, vaan meidän 3. melontapäivä päättyy ja me lähdetään Veetin kanssa tästä nukkuu. Ja huomenna on viimeinen päivä, 4. päivä. Ja mä sanon meille hyvää yötä. Te todennäköisesti ette ole menossa nukkuu, vaan te todennäköisesti tuutte mun kanssa aamukahville. Huomenta vaan. Heräsin tuossa vähän aikaa sitten, kello on pikkasen yli 7 ja pärjää teepaidalla, eli aika lämmin päivä ja tosi lämmin päivä tulossa, yli 20 astetta lämpimämpi kuin eilen. Siitä huolimatta, että säätiedotuksessa on pilviä merkattu, niin pientä pilvisyyttä, niin kuitenkin tosi lämmin. Täysin peilityyni toi järven pintakin tossa ja hieno aamu. Mä herättelen Veetin tuossa 8:30 aikaa ja lähdetään koitetaan tehdä vähän nopeampi lähtö kuin aikaisempiin päivin tänään. Lähdettiin Veetin kanssa liikkeelle, kello on 10.30 ja hieno melontasää, täysin pläkä järvi, ei tulla pätkääkään ja tuollainen pilviharso niin kuin näkyy varmaan kuvastakin ja aurinko paistaa. Sillä suorastaan läkähdyttävästi. Aamullakin oli tosi lämmin jo heti alkuun ja jotenkin sellainen fiilis, että tästä tulee tosi kuuma päivä. Ja lähdetään meloa kohti Oravia, semmoinen 6-7 kilsaa vissiin tästä ja hieno päivä tulossa. Me tehdään aina Veetin kanssa niin, että kun on kapea, matala kohta, niin me melon yksin ja Veeti tarkkailee kiviä. Täällä on nimittäin aika sellaisia matalia paikkoja. Äskenkin oli yksi sellainen, tai kaksikin sellaista tosi oudossa paikassa olevaa vedenalaista kiveä tai sellainen pinnan alapuolella just. Loppusuora alkaa tässä häämöttelemään. Tultiin tähän Oravin kanavalle, joka vie tuonne Linnansaaren kansallispuistoon, mutta se jää tällä kertaa näkemättä. Et me mennään Veetin kanssa varmaan, tehdään sinne toinen reissu. Tässähän on näillä seuduilla riittäisi jo pelkästään tässä melomista loppuelämäksi, kun kiertelisi nämä kaikki paikat. Tosi hienoa seutua. Kyllä kaiken kaikkiaan tässä on toi Kolovesi ja sitten Linnansaaren kansallispuisto ja sitten tosiaan tämä Joutevesi tässä välissä, niin kyllä mä suosittelen ihan ehdottomasti kaikille. Mutta sitten tietenkin pitää vähän katsoa sääennusteita, että jos on kovaa tuulta luvattu eikä ole kovin kokenut meloja, niin sitten saattaa sille tulla ongelmia, että pitää pysähtyä kenties pitämään välipäivää ja tolle, että aikaa tietenkin pitää aina varata, kun lähtee tämmöiselle reissulle, että sitten varsinkin pidempi reissu, kun tulee enemmän sit mahdollisuuksia siihen, että sääennusteet tekee tepposet, niin joo, melotaan nyt vielä loppuun asti tässä.
Siinä on aika hieno vene tuossa oikealla. Aika hieno botski. Dikket. Kummalla menisit mieluummin retkelle tällä kanootilla vai tuolla Big-Catilla? Ei oo niin jumala. Kummalla menisit? Kanootilla vai talolla? Tuolla Big-Catilla. Ei oo venenä. On se Ei vene. oo talo. Se on vähän talon näköinen, mutta se on kyllä ihan vene. Tässä on sauna. Siellä on saunat ja kaikki. Tässä tinta. Niin tässä on sauna, joo. Pakko sanoa, että ei mikään maksettu mainos, mutta tässä Oravin rannassa on ihan jäätävä määrä ja näkyykö tähän nyt kameraan, mutta kauheat läjät, kanootteja, kajakkeja, tynnyreitä, kaikkea voi vuokraa. Niin aina sanonut, että kannattaa harrastus ehkä aloittaa vuokraamalla. Joo, reissu alkaa olla taputeltu ja me laitetaan Veetin kanssa kamppeet auton kyytiin ja lähdetään ajelemaan kotiin päin. Ja tosi hauska reissu. Ensimmäinen yövittiin Kuusisaaressa ja siitä sitten vedettiin toisena päivänä Laiskan kantaan ja sieltä kolmantena päivänä, joka oli se aika silleen voi sanoa ehkä rankin päivä, niin kun oli vähän suunnistusvirhettä, niin viimeiseksi yöksi mentiin Kangassaareen ja sieltä sitten neljäntenä päivänä eli tänään niin tänne näin. Ja oli tosi hieno reissu, semmonen noin 40 kilsaa melottiin ja aika sopiva. Ehkä olisi ollut pikkasen vähemmän, niin oltaisiin jaksattu ehkä kalastella enemmän, mutta muuten oli kyllä kaikki tosi kohillaan ja ihan varmasti tullaan ainakin mun puolestani uudestaan. Haluatko Veeti tulla tänne uudestaan vielä? Niin no. Niin. No katsotaan sitä, nyt sitä ei tarvitse päättää, mutta kiitti sulle kun katsoit videon tänne loppuun asti ja mä oon varmaan johonkin tässä videon laittanut näitä meidän reittejä, että sä oot saanut niistä ehkä jotain vinkkejä, mutta pistetään videokuvauskenttään vielä tarkemmat koordinaatit tästä koko hommelista, jos haluat samanlaisen reissun vielä tehdä itsekin, niin saat siitä linkit. Mutta kiitos sulle ja laitahan kanava tilaukseen ja me nähdään seuraavalla videolla. Ja kiitos Veetille reissuseurasta. Meidän ei tarvitse nyt tehdä yläfemmoja. Melalla me voidaan tehdä näin. Niinpä. Kiitti, moi!